Hei! Olet varmaan kuullut, että Kiinan kirjoitusmerkit ovat kehittyneet kuvakirjoituksesta. Kukin kirjoitusmerkki on siis kehittynyt kuvasta ja aikojen saatossa se on vähän muuttanut muotoaan. Mutta tiesitkö, että kirjoitusmerkkiä merkitsevä kirjoitusmerkki zi sisältää lapsen kuvan? Miksi näin on? Jatkat katselua, niin kerron sinulle. Kirjoitusmerkki zi muodostuu kahdesta rakenneosasta. Toinen niistä on zi, joka merkitsee yksinään kiinan kielen sanaa lapsi. Lapsi on kuva taaperosta, jonka kädet ovat levällään. Toinen osa muodostuu kuviosta lapsen yläpuolella. Tämä kuvio merkitsee kattoa ja se esiintyy monessa muussakin Kiinan kirjoitusmerkissä, mutta ei koskaan irrallisesti yksinään. Se esiintyy esimerkiksi merkeissä aarre, bao, turva, aan ja koti, jia. Merkissä zi on siis kuvattuna lapsi katon alla. Miksi tällä tavoin on haluttu ilmaista ajatus kirjoitusmerkistä? Luulen vahvasti, että tässä kirjoitetussa kuvassa katto tarkoittaa kotia ja lapsi tarkoittaa uutta lasta, joka on syntynyt kotiin. Syynä tähän muotoon on täten ollen se, että muinoin, siis aikana jolloin kirjoitusmerkkejä keksittiin runsaasti, kullekin uudelle ihmiselle keksittiin oma nimi ja sen kirjoitusasu hänen synnyttyään. Tällöin jokainen sai yksilöllisen nimen itselleen sekä samalla syntyi eri asioita tarkoittavia kirjoitusmerkkejä. Tämän vuoksi kirjoitusmerkkiä merkitsevä kirjoitusmerkki yhä nykyäänkin muodostuu kuvakirjoituksesta, jossa on kuvattu lapsi katon alla. Tämä selitys merkin zi alkuperästä ei välttämättä ole historiallisesti katsottuna tosi, koska emme voi tietää aivan varmasti muinaisten kiinalaisten ajatuksen kulkua. Mutta kuvan kautta uusien kirjoitusmerkkien mieleen painaminen on tehokas keino oppia niitä. Mikäli sinua kiinnostaa oppia lisää kiinan kielen kirjoitusmerkkejä, klikkaa itsesi tähän osoitteeseen. Sieltä löydät tiedot, milloin alkaa seuraava kiinan kielen alkeiskurssini. Ja ilmoittaudu jättämällä yhteistietosi, niin nähdään kurssilla. Toivotan sinulle oivaltavaa ja hauskaa matkaa kiinan kieleen. No morjens. Nähdään kurssilla.